Moikka kaikille! Tämä on Erkiltä eduskunnasta, eli ajankohtaisia asioita muutamassa minuutissa. Tällä viikolla kokousarki on pyörinyt normaalisti, valiokunnat ja ryhmät. Meillä on käynyt muutamia vierasryhmiä ja meillä on ollut TET-harjoittelija tällä viikolla, mutta poliittiseen historiaan tämä viikko jää ainakin omalla kohdalla kahdesta tapauksesta. Ensimmäinen oli Hukkajoen tapaus, jossa metsäkone oli ylittänyt puron, jossa oli uhanalaisia raakkuja. Tämä on tietysti väärin ja viranomaiset tutkii tapausta mahdollisena rikoksena. Keskustan kanta on selvä, tuomitaan tällainen luonnon pilaaminen tai uhanalaisten kohteiden tuhoaminen ilman muuta. Mutta poliittiseen historiaan tapaus jää siitä, että ympäristöministeri politisoi tämän kysymyksen. Hän tuli julkisuuteen esittämällä metsäyhtiöille toiveita tai vaateita laajemmista suojakaistoista. Ja hän myös järjesti tapaamisen tämän julkisen paineen syntymisen jälkeen, jossa kuuli metsäyhtiöitä ja esitti mahdollisesti toiveita, että miten näiden tulisi toimia tulevaisuudessa. Ja erittäin ongelmallista tässä oli se, että tuossa kokouksessa ei kutsuttuna ollut ne, ketä päätökset varsinaisesti koskevat, eli metsänomistajat, kenelle ministeri on tässä tarjoamassa taloudellista vastuuta lisäsuojelusta. Kyse keskusteluissa ei ollut perinteisen suojelun lisäämisestä, suojelu, jossa on vakituneet lainsäädäntöön perustuvat prosessit, valitusmahdollisuudet, kuulemiset ja korvaukset, vaan siitä, että metsäyhtiöiden pitäisi omalla toiminnallaan pidättäytyä hakkaamasta tietynlaisia alueita. Ministeri politisoi tämän, henkilöi itseensä, järjesti tapaamisen, johon ei kutsuttu kaikkia niitä paikalle, ketä tämä koskee. Täysin poikkeuksellinen toimintatapa, eikä todellakaan pidä sitä hyvänä. Toinen vastaava tapaus, jossa vanhoja toimintatapoja, eduskunnan kirjoittamattomia sääntöjä rikottiin, oli kansliatoimikunnan kokous, jossa kansliatoimikunta nimitti virkaan sosiaali- ja terveysvaliokunnan valiokuntaneuvoksen. Erittäin vanha vakiintunut tapa on se, että valiokunta haastattelee hakijat ja esittää sitten kansliatoimikunnalle, ketä hakijoista tulisi virkaan nimetä. Kansliatoimikunta on tähän saakka aina noudattanut valiokunnan tahtoa, oli se tahto muodostunut sitten valiokunnassa yksimielisesti tai äänestysten jälkeen. Tällä kertaa kuitenkin eduskunnan pääsihteeri esitti virkaa valittavaksi toista henkilöä kuin mitä valiokunta, ja sitten kansliatoimikunta äänesti asiasta ja hallituspuolueiden enemmistöllä virkaan tuli nimitetyksi toinen henkilö kuin mitä valiokunta esitti. Itse esitin kompromissina, että kansliatoimikunta olisi itse myös kuullut hakijat ja sen jälkeen vasta päättänyt tästä valinnasta, mutta tämä ei kuitenkaan enemmistölle käynyt. Erittäin poikkeuksellinen toimintatapa. Toivottavasti tämmöinen eduskunnan vakiintuneiden toimintatapojen rikkominen ei laajene tässä yhteisössä. Tämän järjestelmän toimiminen edellyttää sitä, että noudatetaan sääntöjä, lakeja, asetuksia, kaikkea kirjattua, mutta jotta tämä arki täällä sujuu, on myös paljon kirjoittamattomia sääntöjä, joita tulee noudattaa, jotta sopu säilyy ja asioissa päästään hyvin eteenpäin. Historiallinen viikko. Edessä on hieman harmaamaan sävyinen viikonloppu, mutta hyvää viikonloppua kaikille sateista huolimatta.